huipentuman hetkiä. Tsekkoslovakian ja Kanadan välisestä kisojen toiseksi viimeisestä ottelustahan tuli yllättäen kilpailujen todellinen loppuottelu. Kummatkin kaatoivat sensaatiomaisesti Neuvostoliiton ja odotetummin USA:n, ja maat ovat nyt puhtaalla pelillä pelaamassa maailman mestaruudesta. Ja ottelun päätuomarina Suomen ja Porin Pertti Juhola, apunaan Suomen Lasse Vanhanen ja Ruotsin Stell Karlsson. Tässä lähetyksessä välitämme teille ratkaisuottelun kahden ensimmäisen erän tapahtumat. Pelin lopun näette ykköskanavalla kello 18.20 alkavassa ohjelmassa, jossa näytämme myös pronssiottelun Neuvostoliitto USA. Tsekkoslovakialla on sikäli helpompi lähtökohta tähän peliin, että sille tasapelikin tuo kultaiset mitalit. Toisaalta jääkiekkoilussa ei voi laatia tällaiseen tulokseen tähtäävää taktiikkaa, joten raivoisesti voitosta tietysti pelaavat molemmat joukkueet. Kun maiden yhteenotto alkusarjassa päättyi tasan 4-4, pitivät monet tätä osoituksena siitä, että Tsekkoslovakia ei kestä paineita kotiyleisönsä edessä. Tämä asia punnitaan lopullisesti kuitenkin vasta nyt. Jotta Tsekkoslovakia voittaisi, sen pitäisi hermojensa hyvän hallinnan lisäksi pystyä keksimään keinot Kanadan molemmissa päissä kenttää erinomaisen maalinedusta pelin rikkomiseksi ja välttää tilanteita, jotka mahdollistavat vaahteralehtisten vaaralliset vastahyökkäykset. Kaiken kaikkiaan lähdemme nyt peliin, jossa ennakkosuosikkia ei ole. Nehän ovat yleensä näissä kisoissa kaatuneet. Ja Kanadan aloituskokoonpano 9 Toni Tanti, 19 Steve Yzerman, 16 Kevin Dineen. Ja näin Kanada ottaa ottelun ensimmäisen aloituksen. Puolustuksessa joukkueella 8 Scott Stevens, 7 Larry Murphy. Ja sitten Tsekkoslovakian aloituskokoonpano 7 Eduard Uvira, 9 Jaroslav Tenak, 11 Igor Lipa, 18 Darius Rusnak, 29 Vincent Lukas ja Tsekkoslovakian maalissa totuttuun tapaan Jiří Kralik, joka täällä on valittu All-Stars-yhdistelmän maalivahdiksi julkisen sanan perinteellisessä äänestyksessä. Ainoastaan 22 sekuntia pelattu, kun molemmat joukkueet ottavat jo ensimmäisen vaihdon kanadalaisista jäälle. 27 Kirk Müller, 66 Mario Lemieux, 18 Dave Taylor, puolustajat 3 Doug Little ja 2 Doug Halvord. 24 Jerzy Svina, 17 Vladimir Ruzicka, 12 Pavel Richter, 8 Arnold Katlet ja 4 Miroslav Horsava ovat tsekkijoukkueen miehet jäällä. Ruzicka lähtee ylös. Hän on toinen Tsekkoslovakian joukkueen pelaaja, joka on valittu ykköstähtiviisikkoon. Sitten Hrdina, Taylor, Lemieux. Liian kova syöttö Müllerille, hän ei kiekkoon ehdi. Lemieux vaarallisesti Tsekkoslovakian maalin eteen. Ja sitten on pääsemässä Ruzicka karkuun, taitava maalintekijä. Tällä kerralla kuitenkin hieman Kanadan maalin ohi. Richter. Ja tuossa tilanteessa tulee paitsio, kun ottelu on pelattu 1-18. Pavel Richter, 29-vuotias Sparta Prahan pelaaja, tehnyt 3 maalia, antanut 4 maalisyöttöä. Ja siinä näette tuon tilanteen, jossa Mario Lemieux on päästä yllättämään Jiří Kralikin. Ja aloitus keskialueelta, kiekkoa pudottamassa suomalainen linjatuomari Lasse Vanhanen. Melkoinen kunnianosoitus suomalaisille tuomareille on se, että heitä on 2 tässä kisojen ratkaisevassa ottelussa. 11 Maloney, 26 Nichols, 12 Smil. Siinä kanadalaisyökkäjät jäällä. Tsekkoslovakialla 20 Lala, 21 Pasek, 28 Seiba. Tsekkoslovakian puolustajat 16 Stavjana, 6 Musil. Lala, Pasek, Kanadan väliin.
kiekkoa hakemassa Tšekkoslovakian pelaajista Seiba. Ja näin taas valkopaitaisten Tšekkoslovakian pelaajien vauhdikas kiekon ylöstuonti, mutta se johtaa paitsioon. Ja molemmat joukkueet jälleen vaihtavat. Kanadan maalivahti en ole vielä maininnut. Hän on Pat Riggin, joka on pelannut siitä saakka, kun tuli näihin MM-kilpailuihin ja on pelannut erinomaisesti. Hänellä on nyt torjunta keskiarvo 92-68. Se on 0,01 parempi kuin Jiří Kralikilla Tšekkoslovakian maalissa, jonka prosentti on 92,67. Vielä parempi on kuitenkin sitten Neuvostoliiton Vladimir Miskinillä, vaikka hänelle toisaalta on sattunut ratkaisevia virheitä juuri niistä peleistä, joissa Neuvostoliiton olisi pitänyt voittaa. Puolustaja Benakin laukaus aiheuttaa tuon mylläkän Tšekkoslovakian nelosketjun jäällä. Siellä Rikkinin maalin edessä. Ja sitten puhaltaa Pertti Juhola pilliin. Tilanne on taas paitsio. Jiří Kralik, Gotwaldov-joukkueen maalivahti, ikää jo 33 vuotta. Hän on Tšekkoslovakian joukkueen kokeneen pelaaja. Kuva nyt kuitenkin tässä hidastuksessa sitten tuolta Kanadan maalilta. Maailmanmestaruuden hän on Kanada kaikkina aikoina voittanut 19 kertaa. Sillä on mestaruuksia yhtä paljon kuin Neuvostoliitolla. Ja nyt siis mahdollisuus mennä mestaruusmäärästä Neuvostoliiton ohi. Tšekkoslovakialla maailmanmestaruuksia on 5. Kadlet, Benak, Kadlet. Lukas, hyvä kiekon ylöstuoja, kaatuu kuitenkin Listö. Varma kanadalaispuolustaja antoi hyvän syötön omalle hyökkääjälle. Kadlet, Rusnak, väkivahva keskushyökkääjä, kaatuu kanadalaismailaan. Kampitus näyttää Pertti Juhola. 3.12 pelattu ja Tšekkoslovakia pääsee ylivoimapeliin. Tšekkoslovakia on pelannut ylivoimapeliä tässä turnauksessa 59 minuuttia, 56 sekuntia, tehnyt 9 maalia. Sen onnistumisprosentti on ollut 30. Siis ei aivan joka kolmannella kerralla joukkue on tehnyt maalin. Halvord on tuo rangaistava Kanadan joukkueen pelaaja. Maltillinen 29-vuotias Vancouver Canucks joukkueen puolustaja. Ja nyt sitten Tšekkoslovakialla oma etsikkoaikansa kamppailussa. Horsava, Rusitskan hyökkäyskolmikko Tšekkoslovakialla jäällä. Puolustuksessa Benak ja Horsava, Hrdina. Ja näin kiekko pois Kanadan alueelta. Hrdina. Pitkän huiskea Rusitska, mutta syöttö ei mene perille. Kanadahan on hyvä joukkue tässä alivoimapelissä. Hrdina, Rusitska. Väliin pääsi Maloni, äsken jälleen Rusitska. Ja Rusitskan laukauksen ottaa Pat Riggin. Rusitska, hän on erittäin tehokas tšekkoslovakialaishyökkääjä. Hän on aivan pistepörssin kärkipäässä 11 pisteellä. Hän on tehnyt 8 maalia ja antanut 3 maalisyöttöä. Kanada on pelannut alivoimapeliä täällä. Tätä ennen 46 minuuttia, 32 sekuntia. Vastustaja on tuon aikana tehnyt 6 maalia. Maalin estämisprosentti Kanadalla 74,3. Tšekkoslovakialla se on 1 parempi, 74,4, mutta Tšekkoslovakiahan pelaa nyt ylivoimalla.
Seipa, Pasek, Lala. Tšekkoslovakian hyökkääjät. Lalan syöttö taakse puolustajalle, sitten Uvira. Lala. Uvira. Benak. Antoi tuonne laitaan Seipalle. Seipa etsi neliön keskeltä Dusan Pasekia. Syöttö ei kuitenkaan mene perille. Eduard Uvira hakee omalta puolustusalueelta. Ja näin kuluu koko ajan kanadalaispelaajan rangaistusaika. Halvord ei tuolla rangaistuspenkillä malta pysyä istumassa. Seuraa tilanteita seisaaltaan. Lala. Pasek. Hyvä yhdistelmä. Lala. Ja sitten oma puolustaja Uvira. Ja Rikkinillä jo vaikeuksia. Pasek. Mutta viimeiset sekunnit kuluvat jo myöskin Halvordin rangaistusajasta. Benakin laukaus. Kanada on täysilukuinen. Kiekko vielä joukkueen puolustusalueella. Tšekkoslovakialla mahdollisuudet. Maalintekopaikka tulee ja sinne se menee. Maalin tekee Jirsi Seipa, pelattuu 5-24. Ja siinä olivat nyt sitten kysymyksessä nuo punaiset sekunnit juuri silloin, kun rangaistusaika päättyy. Siinä helposti alivoimalla pelaavan joukkueen ote hieman löystyy. Ja kun vastustaja jaksaa painaa ja pystyy pitämään kiekon tuolla hyökkäysalueella, usein on sitten seurauksena maali. Näin kävi tällä kerralla ja Tšekkoslovakia menee ottelussa 1-0 johtoon. Lala on maalin syöttäjä. Ja maalintekijä siis Seipa, joka teki nyt vasta toisen maalinsa tässä turnauksessa. Hän on Tšekkoslovakian joukkueen kokemattomimpia pelaajia. Hänellä vasta 13 A-ottelu tänään. Dukla Jihlavan pelaaja. Dukla Jihlavahan on Tšekkoslovakian armeijan joukkue. Ja Jirsi Seipa on parhaillaan asevelvollinen. Ja näin katsotaan, mitä sitten keksii Kanada tämän ensimmäisen takaiskun jälkeen. Ylös Nichols. Pivonka tulee kuitenkin väliin. Tantin laukaus. Savjana antoi Musilille, 2 nuorta puolustajaa. Tšekkoslovakian joukkueella jäällä. Liian pitkä pitkittäissyöttö. Siitä tulee sitten myös icing, eli tuo pitkä 6-0-2 pelattu. Ja kun Bernie Nichols otti kiekon, aloitus Tšekkoslovakian puolustusalueelle. Maalintekijän kypärässä on vikaa, mutta ei suinkaan pelitaidoista. Sanomattakin on selvää, että tämä Prahan kulttuuripuiston jäähalli on nyt täpö täynnä. Tännehän mahtuu 14 077 maksanutta katsojaa. Aloitus Kanadalle hyökkäyspäästä. Sieltä siniviivalta sitten melkoisen paha jäänuoliainen kohti Jiisi Kraliskia. Ja aloitus uusitaan. Ja samalla korjataan siellä hieman kanadalaispelaajan mailaa. Steve Yzerman on tuo Kanadan pelaaja, joka saman tien menee aloittamaan. Lukas ryöstää kuitenkin kiekon Tšekkoslovakialle. Vikkelästi tämä hyvä luistelija kiekon perään, mutta sitten Yzerman. Kevin Dininin laukaus päin tšekkoslovakialaista. Benak. Lukas, Rusnak, Liipa ovat Tšekkoslovakian hyökkääjät. Kanadalla Dinin, Yzerman, Tanti. Lukas ja Rusnak pelasivat hyvin yhteen, mutta sitten viimeistely jo ontui. Murphy. Ja nostaa tuollaisen taktisen pitkän kentän päähän.
jotta joukkue saa aikaa vaihtoon. Tuosta tuli sitten myös paitsio, aloitus tulee tuonne keskialueelle. Ja sinne kiekon vie suomalainen linjatuomari Lasse Vanhanen. Irsi Diina, 27-vuotias prahalaispelaaja. Näitä prahalaispelaajia ei kovin montaa ole Tsekkoslovakian joukkueessa. Halvord, Taylor, Müller, Lemieux, Taylor, Kanadan hyökkääjät. Diina, Rusikka, Richter puolestaan Tsekkoslovakialla. Kanadalaispuolustajat Halvord, Litstö. Richter, mutta kiekkoon ehtii Halvord. Lemieux. Ja kiekko on siellä tsekkipelaajan alla ja näin tuosta pelikatko. Alan Niklas on Kanadan kiekkoilun vahva mies siellä silmälasit päässä seuraamassa ottelun kulkua. Lemieux kanadalaisista aloittamaan. Kanada jatkaa äskeisellä kokoonpanolla. Sen sijaan Tsekkoslovakian joukkue otti vaihdon. Jäällä nyt 20 Jiří Lala, 21 Dusan Pasek, 18 maalintekijä Jiří Seiba. Ja sitten ottelun toiseen erään. Ensimmäisessä erässähän Tsekkoslovakia ei kärsinyt yhtään rangaistusta. Kanadalla oli 2 pientä rangaistusta. Kisojen pistepörssistä nousi Jiří Lala syötöllään niiden miesten joukkoon, joilla on 11 pistettä ja jotka pitävät pörssissä jaettua toista tilaa hallussaan Sergei Makarovin jälkeen. Nämä pelaajat ovat Suomen Hannu Järvenpää, Tsekkoslovakian Vladimir Rusitska, Ruotsin Kent Nilsson, Neuvostoliiton Vjatseslav Fetisov ja siis Tsekkoslovakian Jiří Lala. Ja sanottakoon se, että eniten maaleja tehnyt pelaaja on toistaiseksi Suomen Hannu Järvenpää. Olkoonkin niin, että hän eilen sai 1 maalin tilastoon hieman kuin lahjaksi. Joka tapauksessa hän on tehnyt 9 maalia. Kukaan muu ei ole pystynyt ainakaan vielä samaan. Erinomainen suoritus. Kiekko on Liballa. Nopea pystysyöttö Lukat. Ampuu kaukaa ja Patrickin ottaa kiinni. Patrickin Washington Capitals. Ja 19 sekuntia ehti tuossa toista erää kulua. Tsekkoslovakian pelaajat jäällä 7 Uvira, 9 Benak, 29 Lukat, 18 Rusnak, 11 Liba, 8 Stevens, 7 Murphy. Kanadan joukkueen puolustajina. Hyökkäjät 9 Tanti, 19 Eiserman, 16 Dini. Ja näin Tsekkoslovakialle jo tulla siinä maalintekotilanne. Uvira. Murphy. Näin lähtee Diniin ja 2 kanadalaispelaajaa vapaana. Ja näin ottelun toisen erän ensimmäisellä minuutilla Kanada tasoittaa 1-1, kun pelattu on ainoastaan 45 sekuntia. Aivan vapaana 2 pelaajaa siellä vasemmalla ja hyvän syötön antaa tuossa tilanteessa Kevin Diniin. Numerot 1-1. Kanada kenties nyt askeleen lähempänä 20 maailmanmestaruutta. Siinä ei annettu Jiří Kralikille All-Stars-yhdistelmään valitulle maalivahdille mitään mahdollisuuksia. Hänen ylitseen, kun hän heittäytyi jäihin, päästiin kohottamaan ja näin numerot tasan. Ja sitten keskialoituksesta Time 20:45. Canada goal scored by player number 19. Eiserman oli tuo maalin tekijä. Hänen rinnallaan hän oli siinä Toni Tanti, mutta Eiserman ei katsonut aiheelliseksi syöttää. Teki aivan oikean ratkaisun ja siitä sitten tasoitusmaali. Nyt Kanadan hyökkääjät ovat 18 Taylor, 66 Lemieux, 27 Müller, puolustajat 2 Halvord, 3 Litstö.
Tsekkoslovakialla 12 Richter, 17 Rusitska, 24 Hrdina, 4 Horsava ja 8 Katlets ovat puolustajina. Ja voi hyvin olla, että tämä Kanadan tasoitusmaali tuo nyt ylimääräisiä paineita Tsekkoslovakian joukkueelle, joka raivoisasti kannustavan kotikatsomon edessä yrittää 6. maailmanmestaruuttaan. Edellisen kerranhan Tsekkoslovakia oli maailmanmestari vuonna 1977, jolloin pelattiin Viinissä. 1976 Katowicessa Tsekkoslovakia myös pelasi itsensä maailman parhaaksi. Silloin ei ollut mukana tämä mies vielä Jiisi Seiba, jolla ikää on vasta 22 vuotta. Ja hän ensimmäisessä erässä teki Tsekkoslovakian maalin. Tavjana ei päässyt Pasek tuosta ylös. Kralik, Musil. Conroydin laukaus ja sitten maalin edessä vain rystypuolelta ei tule voimaa tuohon kiekkoon ja näin Kralikilla ei ollut vaikeuksia. Hieman liian lähekkäin joutuivat Tsekkoslovakian hyökkääjät lähtemään äskeiseen tilanteeseen. Maalilaukaus kuitenkin tulee, Rikin torjuu. Lala odottaa vasemmalla syöttöä, nyt se tuli, mutta väärään paikkaan. Andersson, erittäin hyvä poikittaisyöttö. Mutta sitten jälleen tekit väliin, Lala. Hyvä jättö taakse ja sieltä tulee Tsekkoslovakialle toinen maali, 2-1. Pelattu 2-41. Tämän värikkäämmin, vauhdikkaammin ei voisi ottelun toinen erä alkaa. Ja siinä näette tilanteen kehittelyn. Seipa, ottelun sankari tässä vaiheessa. Hän tekee jo toisen maalinsa. Ja siinä mies sitten onniteltavana. Lala, Seipa. Aivan sama yhdistelmä kuin Tsekkoslovakian ensimmäisessäkin osumassa. Näin tuossa pistepörssissä, kun siitä kerran puhuin erän alkaessa. Jiisi Lala nousee nyt sitten yksinään toiselle tilalle. Ja maaliin syntyi aika vielä kerran 22-41. Ron Francis voitti aloituksen Kanadalle. Kiekko Stevensillä, sitten Murphy. Francis kiekon perään, siihen ehtii kuitenkin Uvira. Syöttö menee kanadalaiselle, joka lyö sitten päätyyn, perään Maloni. Katletsilla vaikeuksia Tsekkoslovakian puolustajalla. Hyökkääjä apuun ja erinomaisella syötöllä lähetetään sitten Valek matkaan. Nyt Kame, Pivonka. Vuorossa Kanadan hyökkäys. Murphy, mutta tuossa nyt ei kovin kummoista suunnitelmaa ollut. Tsekkoslovakia selvitti tilanteen helposti. Jälleen tulee Kanada. Harhautus ei onnistu. Uvira oli hyvin paikalla ja sitten hukkaa kiekon Lukas. Neil. Tanti. Ei pääse ampumaan. Menettää kaiken lisäksi kiekon. Kanadalainen kuitenkin hapuun. Ja tuo tilanne on paittio. Aloitus keskialueelle. Lipa, Rusnak, Lukas. Tsekkoslovakian hyökkääjät, puolustajat Uvira, Benak. Kanadalaisella jäällä
Dinin, Heiserman, Tämpi. Hyökkääjä kolmikkona. Ja siellä kompastuu sitten Catlett hieman vaarallisen näköisesti oman maalinsa edessä. Kanadan puolustajat Halvord, Littö. Liiba, mutta ei pääse syöttämään. Tämpi. Kralik. Liba. Syöttö Kanadan puolustajille. Ja jälleen Paistio. 4.49 erää pelattu. Tšekkoslovakia johtaa 2-1. Ja muistutan nyt vielä kerran tässä vaiheessa teitä siitä, että tämän ottelun kolmannen erän näette sitten TV1 puolella alkaen kello 18.20. Ja tuossa samassa lähetyksessä seuraamme sitten kisojen pronssiottelun Neuvostoliitto USA. Kralik. Rdina. Rusitska. Richter. Musil, mutta kiekko Kanadalle. Richter, joka tekee paljon töitä kentällä. Rusitska. Siellä kaatuu Müller. Taylor tavoitteli Lemieuxta. Lemieux saa kiekon, mutta ajautuu maalin taakse. Ja siinä häntä sidotaan. Pertti Juhola puoltaa pilliin ja näin porilainen komentaa sitten Tšekkoslovakian pelaajan rangaistusaitioon. Tämä on Tšekkoslovakialle ottelussa ensimmäinen rangaistus ja se tulee koukkaamisesta. Ja Jaroslav Benak on tämä puolustaja, joka menee rangaistusaitioon. Benak on Tšekkoslovakian armeijajoukkueen Dukla Jihlavan pelaajia. 7. pieni rangaistus hänelle näissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Benak on suhteellisen kokenut pelaaja, vaikka ikä ei miehellä ole kuin 23 vuotta. Hän on edustanut Tšekkoslovakiaa 72 maaottelussa tätä ennen. Tšekkoslovakia on kisoissa pelannut alivoimalla tätä ennen 46 minuuttia 32 sekuntia. Joutunut päästämään 6 maalia. Torjuntaprosentti on ollut 74,3. Kralikin haarojen väliin kiekko. Ja näin varjeltuu tuossa tilanteessa Tšekkoslovakian maali. 14 sekuntia ainoastaan ehti kulua Benakin rangaistusaikaa. Tšekkoslovakia vaihtaa sitten alivoimamiehitystään. Musil ja Stavjana ovat joukkueen puolustajista pelissä tässä erikoistilanteessa. Hyökkäjistä siellä on ainakin Pasek, joka menee tuohon aloitukseen. Eipäs menekään, vaan aloittamaan menee toinen hyökkääjä Rusnak, joka Pasekin tavoin on sentteri eli keskushyökkääjä. Tšekkoslovakia löi pitkän, mutta se meni suoraan päin maalivahti Rikkiniä. Anderson, Francis Vaive. Erikoiskokoonpano Kanadalla tai erikoistilanne kokoonpano. Puolustajat Murphy, Stevensillä kiekko. Murphy. Vaive, hyvä maalintekijä ja sinne menee. Peli on 2-2. 6.34.
Kanada käytti tosi tehokkaasti tämän ylivoimapelinsä. Penakille jäi rangaistusaikaa kärsimättä minuutti 10 sekuntia. Rick Vaive vaikuttaa tuolla kentällä joskus hieman kömpelöltä, mutta kun hän pääsee maalintekopaikkaan ja tehoa löytyy, sen osoittaa tämäkin tilanne. Sieltä Nichols on tuo maalintekijä eikä suinkaan Vaive. Nichols oli Vaivin paikalla tässä erikoistilanteessa. Alan Hickles on jälleen katsomon puolella. Stevens maalin syöttäjä. Alan Hickles on Kanadan kiekkoilussa muun muassa se mies, joka lähes yksin oikeudella järjestää tuon Canada Cupin, jota kanadalaiset itse pitävät arvokkaimpana jääkiekkotapahtumana oman historiitoisen NHL-liigansa jälkeen. No niin, peli tasanumeroissa 2-2. Ja jännitys on käsin kosketeltava Prahan jäähallissa. Uvira. Se leijuu ilmassa. Tuo jännitys näkyy jokaisen katsojan ilmeistä. Ja siellä taklattiin aika voimakkaasti kiekoton mies nurin. Mitään tuosta ei kuitenkaan tule. Peli jatkuu. Nyt on sitten Pertti Juholalla käsi pystyssä. Toisesta tilanteesta ajassa 7.03 lähtee taas mies kuluttamaan jäähypenkkiä. Estäminen rangaistuksen syynä. Ja kanadalaispelaaja Doug Halvord saa tämän 2-minuuttisen. Doug Halvord on tätä ennen ollut ainoastaan kerran rangaistusaitiossa. Hyvä saavutus puolustaja-pelaajalta. Kaiken kaikkiaan Kanadan joukkue on täällä pelannut varsin siististi. Ennen tätä ottelua sillä oli 94 rangaistusminuuttia, kun Tsekkoslovakialla oli 10 minuuttia enemmän. Ottelua kohti Kanadan luvut olivat 10,4 ja Tsekkoslovakialla 11,5 minuuttia. Aloituspaikasta hieman erimielisyyttä tuohon keskialueelle. Aloitus sitten viedään. Müller kanadalaisaloittajana. Litskö. Ja puolustaja lähtee itse viemään ylös. Aina päätyy saakka. Liba. Hei. Rusnak. Ja joko sitten Tsekkoslovakia pääsee tekemään pakkopelitilanteen. Lukas. Kanada on nyt puolustusneliössä. Katlets ja toisen puolustajan Horsavan laukaus. Sitten kiekon ottaa Taylor, lyö sen Tsekkoslovakian päätyy. Aikaa kuluu. Liba. Hrdina. Rusiska, Hrdina. Maalin edestä tavoiteltiin Libaa. Ja nyt tulee sitten ajatus kakko Tsekkoslovakian joukkueelle. Näin kiekko keskialueen puolelle. Hrdina. Kanada tekee vaihtoa. Tsekkoslovakia ylös. Rusitska. Hakeeko itselleen laukaisupaikkaa? Ei saa kiekon uudestaan. Mutta sitten on jo kanadalainen voimakkaasti vastassa. Rusitska jälleen. Ja sieltä tulee Uviran laukaus. Rusitska oli yrittämässä ohjausta maalin edessä. Tsekkoslovakialaispuolustaja jää pintaan, samalla Kanada täysilukuinen. Müller mukana hyökkäyksessä Taylor.
Ja näin välttyi sitten alivoimamaalilta Kanada äskeisessä tilanteessa. Hieman kanadalaisten kyynärpäät nyt pyrkivät nousemaan korkealle. Saattaa olla, että tuohon Pertti Juhola kohta tarttuu, jos tämä tyyli jatkuu. Pitkä aloitus Kanadan puolustusalueelle. Toista erää pelattu 9:40. Pelinumerot tasan 2-2. Ja Prahan jäähallissa kihisee ja kuhisee. Lala, Pasek, Seiba, hyökkäyskolmikko Tsekkoslovakiasta jäälle. Kanadalta Maloney, Nichols, Neal. Katsotaanpa uudestaan tuota Kanadan kokoonpanoa. Joukkue on tuttuun tapaan alkanut hieman miehiä sekoittaa keskenään. Siellä ovat Vive ja Nichols ainakin hyökkääjistä. Ja kolmantena lenkkinä sitten Anderson. Puolustajat Halvor, Littö. Pasekilla kiekko. Ja taas tulee rangaistus, koukkaaminen. Näyttää jämerästi Pertti Juhola, 9:56 pelattu. Kanadalaispelaajat taas rangaistusaitioon. Ja hän on torontolainen John Anderson. Näin tässä ottelussa näyttäisi siltä, että Kanada ottaa rangaistustilastossa Tsekkoslovakian kiinni. Se ei kyllä varmasti ole mitenkään joukkueen tavoitteena. John Anderson, 27-vuotias pelaaja. Hän on jo 8 kautta edustanut Toronto Maple Leafsia. Tanakkatekoinen kaveri, pituutta 180 senttiä, painoa 86 kiloa. Ja tässähän ei ehtinyt mennä edellisen rangaistuksen päättymisestä 2 minuuttia. Ei minuuttiakaan. Ja tämä kyllä jollain lailla varmasti rassaa Kanadan joukkuetta, joka nyt sitten taas kaikkensa tekeekin pitkittääkseen näitä taukoja. Antoni Staviana oli lähikuvassa 22-vuotias Kotwaldovin puolustaja. Pasek häviää kuitenkin aloituksen, jatkossa kiekko Tsekkoslovakialle tulee. Staviana Musille. Kanada saa kiekon vastustajan päätyyn. Lala. Vauhtia häiritti Maloney, sitten Müller. Mutta Lala tulee. 2 maalia syöttänyt mies. Tällä kerralla oma laukaus ja aika hyvä. Seiba tavoitteli Lalaa, sitten Musille. Seiba ei saa kiekkoa. Halvor. Pääseekö lyömään pitkän? Ei tällä kerralla onnistu. Sitten toinen puolustaja Littö saa kiekon Tsekkoslovakian päähän. Minuutin verran vielä Andersonilla rangaistusaikaa jäljellä. Lukas on tullut jäälle. Samoin Rusnak, joka kuitenkin ehti tuossa tilanteessa paitsion puolelle. 49 sekuntia vielä Andersonin rangaistusaikaa jäljellä. Ja aloitus syötön lähtökohdasta. Tuon syötön, joka johti sitten paitsioon. Kanada taas teki tästä pitkän katkon. Lähikuvassa Darius Rusnak, kokeneimpia pelaajia Tsekkoslovakian joukkueessa. Hänelle tämä on 115. A-maaottelu ja aivan varmasti yksi niistä tärkeimmistä, jollei tärkein. Rusnakhan on joukkueensa kapteeni. Niba. Benak.
Uvira. Lukat. Liba. Ja kun Halon hakkaaja löi siellä kiekkoa Stan Smil, pääsi siinä hieman häiritsemään Tsekkoslovakian ylöstuloa. Mutta nyt Tsekkoslovakia tulee, Rikkin torjuu. Siinä oli Uviran laukaus. Ja taas Kanada saa kiekon omalta alueeltaan pois. Ja tulossa on rangaistus estämisestä. 11.46 nyt pelattu. Ja rangaistusaitioon vaihteeksi Tsekkoslovakian pelaaja. Ja hän on Igor Liba. Igor Liba, jolla lähestyy 100 maaottelun raja. Tämä kamppailu on A-joukkueen paidassa hänelle 95. Miehellä on ikää vasta. Hän on siis Liba eikä Andersson. Miehellä ikää vasta 24 vuotta eikä mitään estettä sille, etteikö ura vielä jatkuisi pitkäänkin. Anderssonhan on pian pääsemässä tuolta rangaistusaitiosta pois. Näin ylivoimatilanne tulee sitten kohta Kanadalle. Halvord. Ja nyt on Andersson jäällä. Kanada on täysilukuinen. Halvord. Yllättävä laukaus. Ja kiekko pois kentältä. Kanadan joukkue vaihtaa. Saa oikean kokoonpanon nyt tuon alivoimatilanteen jälkeen. Andersson, Vaiv ovat ainakin hyökkäjissä jäällä. Puolustajina Stevens ja Murphy. Andersson, Murphy. Ja Nichols on tuo kolmas Kanadan hyökkääjäpelaaja nyt ylivoimapelissä. Lala ja Seipa ovat alivoimaa pelaamassa. Tsekkoslovakian hyökkääjistä nyt tulee Kanadalle tilanne, mutta näin se sitten hukataan. Steven. Maalin suulla kanadalaispelaaja syöttää vielä kuitenkin ristiin Murphylle, joka sitten antaa huonon syötön ja tuohon väliin pääsee Seipa. Seipa on nopea luistelija ja hän tekee hattuteppun. Hän tekee kolmannen maalinsa tässä ottelussa. Saa kiekon kuin lahjaksi. Tuo oli kyllä kanadalaisten möhläys, mistä tulee Tsekkoslovakialle tämä Seipan ja samalla joukkueen kolmas maali. Syöttäjää maaliin ei merkitä, jos merkittäisiin, se olisi kanadalaispelaaja. Ja siinä juhlii sitten 3 maalin tekijä kamppailussa. Ja meteli on sanoin kuvaamaton. Koko Prahan jäähalli kiehuu ja kuohuu. Tsekkoslovakian liput liehuvat. Patrikin on puolestaan masentunut, mutta ottaa tuon takaiskun niin kuin maalivahdin kuuluukin. Kokoaa itsensä uusiin tehtäviin. Peli ei missään tapauksessa ole Kanadalta vielä menetetty. Pelattu on 33 minuuttia ja ottelusta jäljellä 27 tehokasta peliminuuttia. Vielä Tsekkoslovakian lipalla 46 rangaistussekuntia jäljellä. Ei nyt enää aivan niin paljon, itsehän näette tuon kuvaruudusta. Lemieuxta tavoiteltiin, sitten Müller. Halvord. Alkeelliseen virheeseen tosiaan omassa ylivoimapelissä tuossa siniviivan alla.
sortui äsken Kanadan joukkue. Ja siitä pääsi sitten Seiba kuljettamaan kiekon yksinään läpi kentän. Ja jos tämä ottelun ratkaisee, kyllä se aivan varmasti kanadalaisia harmittaa ja siitä puhutaan pitkään. Mutta virheistähän maalit usein tehdään. Taitoa kuitenkin aina tarvitaan sitten maalin tekevältä joukkueelta ja siltä pelaajalta, joka maalin iskee. 6 sekuntia Liban rangaistusaikaa jäljellä. Ja siellä on nyt roskia, jotain mailansäleitä jäällä. Jäätä puhdisti siinä ruotsalaistuomari Steve Carson. Ja pudotti sitten kiekon taas peliin. Yksinäinen tsekkoslovakialaishyökkääjä ylös, jättö Liballe. Ja varsin rajua peliä tuolla kurvauksessa. Pertti Juhola rauhoittaa tilanteen viheltämällä tilanteen poikki. Ja lähikuvassa Lasse Vanhanen, joka on ollut mukana jo monissa maailmanmestaruuskilpailuissa. Sitten James McCown, 23-vuotias Calgary Flames-joukkueen puolustaja. – 26 oli ja on Oldrich Valek, uusia nimiä Tsekkoslovakian joukkueessa, niin kuin aloitukseen valmiina oleva Vladimir Kameskin, jolla tämä ottelu on vasta 19. maaottelu. Kames tuon aloituksen voittaa, jatkossa kiekko on kuitenkin kanadalainen. Käsisyöttö näyttää Pertti Juhola ja siitä tulee pelikatko. 14 ja 10 ottelun toista erää pelattu. Tsekkoslovakia johtaa numeroin 3-2. Lemieux kanadalaisten aloittajana. Kames oli häntä vastassa. Orsava hakee kiekon omasta päädystä. Tällä kerralla ei ollut oikein kanadalaishäirintääkään paikalla. Sitten Murphy. Lemieux. Taylor. Mutta ahdistettuna ei pääse laukaisemaan. Lidstö. Lemieux. Mutta tämän harhautukset eivät nyt pure. Liba. Kames. Ja sitten ratkaisevalla hetkellä kaatuu Valek. Lemieux, jonka sitoo voimakkaasti Liba. Igor Liba menetti tilanteessa mailansakin. Kanadalaislaukaus siniviivan alta, tilanne kuitenkin paitsio. Toista erää pelattu 15 minuuttia 15 sekuntia. Ja siinä Vladislav Tretiak kuvassa oikealla, tuo maailman kaikkien aikojen maalivahti, jota Neuvostoliitto kieltämättä olisi tässäkin turnauksessa tarvinnut. Mutta viime joulukuussa Isvestia-turnauksessa Moskovassa Vladislav Tretiak jo pelasi jäähyväisottelunsa muun Euroopan yhdistelmää vastaan. Silloin viimeisen kerran Neuvostoliiton maajoukkueen punaisessa paidassa. Ron Francis, kanadalaisaloittaja, häntä vastassa Rusitska. Francis, Hardwood Baylor, seuran pelaaja, voitti. Ja Kanada ottaa nyt myös hallinnan. Terävä laukaus ja jatkaja on paikalla Francisin mailasta. Kuitenkin kiekko kimpoaa Tsekkoslovakian maalin yli. Neil. Steven ampuu ruuhkaan.
vaaratilanteet Tsekkoslovakian maalilla jatkuvat. Smil, Steven tavoitteli Francista ja sitten rauhoitti Richter Tsekkoslovakian peliä. Ja Lasse Vanhanen siellä ruuhkan keskellä tunteita rauhoittamassa. Erittäin hyvinhän tämä ottelu on pysynyt tuomariston hallinnassa, vaikka panosta on molemmilla joukkueilla enemmän kuin ne voisivat toivoakaan. Dusan Pasek kumartuu Tsekeistä aloitukseen. Ja kiekko nyt Tsekkoslovakialle, mutta paikalle tulee sitten myös Kanadan pelaajia. Seiba, maalintekijä, taisteli voimakkaasti. Takertui kanadalaismailaan ja kaatui. No tuossa ei sen kummempaa ollut. Niin. Ja kiekko lipsahtaa Litteriltä keskialueen puolelle. Kanadalaisten ruuhkantekoyritys ei onnistunut. Näin kiekon sai Tsekkoslovakia, mutta sortuu sitten sekin paitsioon. Molemmat joukkueet vaihtavat. Keskialueelta aloitus. Vladimir Rusitska, Tsekki-joukkueen tehopelaajia, oli lähikuvassa ja sitten peli taas käynnissä. Palek, kiekon perään Kames. Nyt tulee Kanada. Huono syöttö. Maalintekijä Seiba ottaa kiekon. Tavoitteli Kamesia. Kanadalaisten harhasyöttö ja se johtaa sitten pitkään. Ja Patrickin ei tuosta pidä. Aloitus tulee hänen lähelleen tuonne Kanadan puolustusalueelle. Vajaat 3 minuuttia tätä toista erää jäljellä. Tsekkoslovakia niukassa 3-2 johdossa. Johtoasemastahan Tsekkoslovakia myös lähti tähän erään, mutta johti ensimmäisen erän jälkeen vain 1-0. Kanada pääsi välillä tasoittamaan, mutta on nyt sitten taas 1 maalin tappiolla. Liipa kaatuu, tuossa ei ole sen kummempaa. Ja näin ylös Kanada. Mutta siniviivalla heidän tai maan hyökkäys katkaistaan. Smil, Francis. Rusnak, Lukat, Liiba, mutta raivoisasti tulee tilanteeseen Littö, käyttää siinä painiotteita, 17:57, toista erää pelattu, Kanadalle taas rangaistus. Ja tässä tilanne uudestaan, tuossa nyt ei ole mitään epäselvää tuolta kurkun kohdalta, kanadalaispuolustaja vääntää Tsekkoslovakian hyökkääjän nurin. Ei tuo ollut Littö, vaan Mööppi, jolle 2-minuuttinen kirjataan. Larry Mööppi on kookas pelaaja, 186 senttinen, painoa 95 kiloa. Ja hänen seuransa päättyneellä kaudella oli Washington Capitals.
NHL-liigahan ei vielä ole päättynyt kokonaisuudessaan. Loppuottelut ovat pelaamatta, mutta niiden pelaajien osalta siellä pelit ovat ohi, jotka nyt pelaavat täällä MM-turnauksessa. Ja pianhan ottelut täälläkin ovat päätöksessään heiltä. Uvira. Rusitka. Häiritsemässä Müller. Rusitka on erittäin hyvä kiekon ylösviejä. Taitava harhauttelija, hyvä luistelija. Antaa Uviralle. Ja näin Tšekkoslovakia saamassa ylivoimapelikuvionsa käyntiin. Benak. Uviran laukaus. Richter. Benak. Taas Uvira. Benak. Mutta löysä laukaisuyritys. Siinä oli kanadalaispelaaja kaiken lisäksi edessä. Richter. Ja taas syötetyksi viimeinen minuutti toisesta erästä alkaa. Lala. Seiba. 42 sekuntia vielä Mööppin rangaistusta jäljellä. 45 sekuntia jäljellä tätä toista erää. Ja ottelun kolmannen erän näette sitten ykkösverkon puolella alkaen kello 18.20. Ja tuon kolmannen erän jälkeen pääsette sitten seuraamaan vielä ottelua kolmannesta sijasta kamppailussa Neuvostoliitto USA. Mutta vielä maalinteko mahdollista tässä ratkaisevassa Tšekkoslovakian ja Kanadan välisessä kamppailussa. Toisessa erässäkin Tšekkoslovakialla ylivoimapeli ja aloitus omalla hyökkäysalueella. Kanada kuitenkin ottaa aloituksesta kiekon ja pääsee jopa hyökkäämään. Ei Maloni kuitenkaan lähde ryntäämään kohti Kralikin maalia. Hän pelasi aikaa ja sitten taas tulee Kanadan puolustukselle tuollainen pieni oikosulku. Tilanne kuitenkin vihelletään paitsioksi ja se pelastaa tuossa Kanadan. Puoli minuuttia toista erää jäljellä. 27 sekuntia Larry Mööppin rangaistusta. Dusan Pasek ja Stan Smil aloittamassa. Kiekko Kanadan puolustusalueelle ja sieltä lyödään näin pitkä. Ja Kanada siis edelleen vajaalukuinen, näin pitkä ei vihelletty. Pasek. Erään viimeiset hetket Pasekin laukaus päin kanadalaista. Ja vielä laukaus kohti Kralikia. Ottelun toinen erä päättyy ja se päättyy Kanadan ollessa tappiolla 2-3. Výherce je očekáván po skončení utkání u bodu číslo 2. Yleisradio televisio-ohjelma 1. Ja tervetuloa seuraamaan huippujännittävää 50. maailmanmestaruuskilpailujen ja todellista loppuottelua, jossa vastakkain ovat Tšekkoslovakia ja Kanada. 2 eräähän on pelattu, Tšekkoslovakia johtaa maalein 3-2. Ensimmäisessä erässä joukkueajassa 5.24 teki 1-0, maaliin syötti Lala, tekijänä oli Kirsi Seiba. Sitten ottelun toisessa erässä heti ensimmäisellä minuutilla Aiserman Dininin syötöstä tasoitti 1-1, mutta vain vajaa minuutti tuon jälkeen Kirsi Seiba maalasi jälleen ja taas oli syöttäjänä Lala. Tšekkoslovakia johti 2-1. Sitten sai Benak 2 minuutin rangaistuksen ja hänen
rangaistusaitiossa olonsa aikana Stevensin syötöstä. Rick Vaive ylivoimalla tasoitti 2-2. Mutta Tsekkoslovakia ei lannistunut. Joukkue joutui alivoimalle, kun Liipa sai 2-minuuttisen. Kanadan puolustus hieman toheloi, antoi huonon syötön ja näin pääsi Seipa purjehtimaan yksin läpi kentän. Ja ajassa 13 minuuttia toista erää tasan hän siirsi Tsekkoslovakian joukkueen 3-2 johtoon. Ja näistä numeroista alkaa ottelun viimeinen erä. Ottelussa on päätuomarina Suomen Pertti Juhola. Hän on hoitanut tehtävänsä hyvin. Hän on antanut Kanadalle 10 minuuttia rangaistuksia, Tsekkoslovakialle 4. Ja kanadalaiset ovat tässä ottelussa sen verran enemmän kovia otteita käyttäneet, että heidän korkeampi rangaistusmääränsä on aivan aiheellinen. Ja näin sitten viimeinen kaiken ratkaiseva, maailmanmestaruuden ratkaiseva erä käyntiin. Paitsio siinä erän alkajaisiksi. Aivan selvää on, että tämä Prahan jäähalli on täpösen täynnä. Yli 14 000 maksanutta katsojaa. Onnellista, jotka ovat onnistuneet saamaan tänne lipun, ovat paikalla näihin viimeisen päivän peleihin. Virallisessa myynnissä lippujen hinnat ovat vaihdelleet paikasta riippuen 80 kruunusta 105-160 kruunuun, joka on markoissa suunnilleen sama summa. Mustassa pörssissä nyt on sitten eilen ja tänään lippuja kaupiteltu 4-5 kertaa isommilla rahamäärillä. Kanadalla kiekko, Aiserman, Tanti. Ja sitten vasemmassa laidassa on tilaa. Taylor kuitenkin kaatuu Tsekkoslovakia väliin. Liipa, liukas luikertelija, ei kuitenkaan pääse siniviivalta läpi, joutuu vetääntymään omalle alueelle. Katlets antaa apua. Rusitskalla oli välillä kiekko, hän sen menetti. Müller, Lemieux ja kiekko Tsekkoslovakian päätyyn. Sinne eivät kanadalaishyökkäjät ajoissa ehdi. Richter, Halvord, Lemieux ja erittäin hyvä puolen vaihto ja sieltä tulee sitten Taylorin laukaus päin Jiří Kralekia, 33-vuotiaasta All-Stars-yhdistelmään täällä valittua maalivahtia. Tuo All-Stars-yhdistelmä sinällään on herättänyt hieman ihmetystä. Siihen on valittu peräti 4 pelaajaa Neuvostoliiton joukkueesta, joka kisoissa sijoittuu korkeintaan 3. tilalle. Neuvostoliittolaisia yhdistelmässä ovat Vladimir Krutov, Sergei Makarov sekä puolustajat Fetisov ja Kasatonov. Keskushyökkääjäksi on valittu Tsekkoslovakian Rusitska ja maalivahdiksi siis Kralik. Ja aloitus Tsekkoslovakian puolustusalueelta. Se voittaa Kanadalle Bernie Nichols. Macaun antoi päätyyn. Nichols hukkaa kiekon. Patrickin erittäin kauas ulos omasta maalistaan. Ja on sitten vielä syötössään epäonnistua. Ja jälleen paitsio. Varsin pitkältä keskialueen puolelta lähti tuo paitsioon johtanut syöttö. Ja siihen sitten aloitus. Anderson, Nichols, Vaive, kanadalaisten hyökkäyskolmikko. Puolustuksessa Conroy ja Macaun. Tsekkoslovakialla Benak ja Uvira. Hyökkäämässä Seipa, Pasek, Lala. Anderson. Nichols. Ja sitten
Tsekkoslovakialaiset väliin, mutta Kanada taistelee vimmatusti. Näin kuitenkin kiekko Tsekkoslovakialla. Valekille tuli pahasti tuo kiekko pomppivana. Yhdellä kädellä hän kuitenkin taistelee paikalle Pivonka, jonka laukaus päin rikkiniä. Siinä oli erinomainen näyte siitä, miten tässä kamppailussa pelataan joka tilanne loppuun saakka, nyt kun maailmanmestaruus on kysymyksessä. Valek antaa yhdellä kädellä sieltä maalin eteen kanadalaispelaajan luistinten välistä. Kiekko tulee paikalla, ampumassa on Pivonka. Ja yleisön huuto sen kuin kasvaa, kun aloitus menee Kanadan puolustusalueelle. Lemieux on kanadalaisaloittaja Tsekkoslovakian joukkueesta. Siinä oli Rusnak, hän voittaa taakse puolustajalle. Jäänuoliainen ohi. Lukat. Conroyd menettää. Rusnak. Ja pääseekö nyt sitten Kanada ylös? Murphy antoi syötön. Mailla korkealla koukkii Lemieux. Ei kuitenkaan aivan sillä tavalla, että tuosta olisi rangaistus tullut. Müller ja pomppiva kiekko Kralikin suojuksen kautta maalin ohi. Lemieux. Dininin laukaus. Kanadalaismailaan kaatuu Pavel Richter. Pertti Juhola ei tuota vihellä. Littö. Eiserman, Halvord. Dinin. Littö. Rusitska ei pääse kiekkoon. Dinin. Jättö Täntille. Ja Tänti hyvin puolustajalle. Littörin laukaus kuitenkin päin Tsekkoslovakian pelaajaa. 2-0 vastaan pääsi Tsekkoslovakia hyökkäämään maalivahti keskialueen puolella. Ja kaiken lisäksi hetken aikaa ilman mailaa. Ja sitten Kanadan tilanne. Maali lähellä, mutta ei tule. Nyt on värikkäitä tilanteita kentän molemmissa päissä. Tapahtumia ei oikeastaan jääkiekko-ottelussa tämän enempää voi vaatia. Ja äskeinen tilanne keskiviivan paistio. Ja siinä tuo Kanadan erittäin vaarallinen vierailu J.C. Kralikin maalilla. Tuosta tulee vielä jatkolaukaus ruuhkan takaa. Tästä näin. Ja siinä seisoo Katlet, jonka säärisuojuksiin kiekko osuu. 4.43 erää pelattu. Tsekkoslovakia johtaa 3-2. Bernie Nichols voittaa aloituksen Kanadalle. Murphy. Ja paistio. Joukkueiden ensimmäinen yhteenottohan alkusarjassa päättyi tasan 4-4 ja kovin tasaista näyttää olevan tälläkin kerralla. Lala. Mutta konstit loppuvat tuossa hyökkäys siniviivalla. McCown, Anderson. Ja siinä aivan kameramiehen eteen tehdään sitten ruuhka. Kaikkina aikoina on Kanada siis voittanut maailmanmestaruuden 19 kertaa. 6 kertaa se on ollut hopealla, 7 pronssilla
Tsekkoslovakian vastaava tilasto on 5 kultaa, 14 hopeaa. Hopealla joukkue on muuten ollut 3 kertaa peräkkäisinä vuosina tätä ennen. Bronssia Tsekkoslovakia on saavuttanut 13 kertaa. Five. Ja sitten Anderson. Ja nyt tulee tappelu, sille ei voi mitään, linjatuomaritkaan eivät heti ehdi tuohon väliin. Ovat kuitenkin mahdollisimman nopeasti paikalla ja hyvin läheltä tarkkaa sitten tilanteen juuri sopivan etäisyyden päästä myös Pertti Juhola. Ja rangaistuksia tulee. 3. erää pelattu 5:41. Ja tästähän tuo tilanne lähtee. Cutlets tulee siinä voimakkaasti suojelemaan omaa maalivahtia, jota kohti luisteli John Anderson. Bernie Nichols ei tuosta pidä ja hän on toinen niistä pelaajista, jotka saavat rangaistuksen. Nichols 2 minuuttia ja 2 minuuttia tästä tulee sitten myös Tsekkoslovakian joukkueen pelaajalle ja arvatenkin hän on Cutlets. Bernie Nichols, 23-vuotias Los Angeles Kings-seuran pelaaja. Adolf Cutlets, 26-vuotias THC Litvinovin mies. Kiinni pitäminen on Cutletsin rangaistuksen syynä. Aloituksesta kiekko Tsekkoslovakialle. Kentällä tilaa, kummallakin 4 kenttäpelaajaa. Poikittainen maila merkitään Nicholsin rangaistuksen syyksi. Liiba. Poikki kentän, mutta syöttö on liian kova. Pitkä ei tule. Murphy. Lemieux. Ja 2 miestä jään pintaan sinne näkymättömiin. Pertti Juhola viheltää ruuhkan. Minuutti 4 sekuntia. Nicholsilla ja Cutletsilla vielä rangaistusaikaa jäljellä. Aiserman, kanadalaisaloittaja, häntä vastassa oli Ruzicka. Ruzicka, kanadalainen, kuitenkin ottaa häneltä kiekon, sitten Littö. Mitä tekee Halvor, laukauspäin Tsekkoslovakian pelaajaa. Dinin taisteli kiekon irti laidasta, sitten Litterin ohjaus ohi Tsekkoslovakian maalin. Halvor. Ja jatkaja on paikalla, mutta Kralik pitää. Ja samalla siirtyy maali pois paikaltaan. Siinä oli erinomaiset tilanteet Kanadalla tasoittavan maalin tekoon. – 18 sekuntia vielä rangaistulla pelaajilla. Istumisaikaa jäljellä. Ja siinä tuo melkomoinen mylläkkä Tsekkoslovakian maalilla. Kiekko menee tuossa vaiheessa Kralikin alle. 7:23 tätä viimeistä erää pelattu. Tsekkoslovakia edelleen 3-2 johdossa näistä Kanadan vimmatuista yrityksistä huolimatta.
Pasek voitti aloituksen Tsekkoslovakialle. Seiba, 3 maalin tekijä, tämän ottelun sankari, yritti ylösnousua. Ja nyt tulevat joukkueet täysilukuisiksi. Rangaistukset ovat päättyneet. Pasek. Vaive häntä vastassa. Sitten Andersson väliin. Pääsee myöskin syöttämään, mutta Lemieux ei pysty laukaisemaan. Bernie Nicholson oli. Joka tapauksessa melkoista painetta Kanada pystyy kehittämään tuonne Tsekkoslovakian puolustusalueelle. Avoimet maalintekopaikat ovat kuitenkin tiukassa. Bernie Nicholson. Ja kiekko pysyy, ei pysy enää sitten Tsekkoslovakian alueella. Vaive hakee alhaalta. Andersson. Ja hänelle virhe. Tavjana puolustaja ylös. Rusnak. Ja nyt tehdään ruuhka Kanadan kenttäpäätyyn. Pitkästä aikaa aloitus kanadalaisten puolustusalueelle. Armon aikaa Kanadalla tasoitukseen ja voittomaaliin 11 minuuttia. Tsekkoslovakiallehan hyvin riittäisi nyt voimassa oleva tilanne. Ja saatamme vain kuvitella, millainen meteli ja millaiset riemunpurkaukset täällä Prahassa pääsevät valloilleen, mikäli Tsekkoslovakia todella voittaa maailmanmestaruuden. Santi, Aiserman, Dinin, kanadalaishyökkääjät. Tsekkoslovakialla Lukas, Rusnak, Niba. Benak, Uvira, Tsekkoslovakian puolustajat. Stevens ja Murphy kanadalaisilla. Rusnak, mutta siellä ehätti sitten toisessa laidassa Lukas mennä paitsioon. John Andersson. Ja sitten Bernie Nicholson lähimpänä kameraa. Kaikki Tsekkoslovakian maalit tehnyt hyökkäyskolmikko jäällä. 28 Seiba, 21 Pasek, 20 Lala. Ja katsotaan, mitä nämä miehet nyt saavat aikaan. Tsekkoslovakia on kuitenkin hieman muutellut nyt ketjukoostumuksiaan. Seiban kanssa siellä ovat jäällä nyt Rusitska ja Richter. Ja rangaistus tulee. Tsekkoslovakialainen istuu jään pinnassa. Pelattu viimeistä erää 10:01. Kanadalaispelaaja rangaistusaitioon ja hän on Kirk Müller. Tässä vaiheessa ei kyllä Kanadalla enää olisi varaa näihin 2-minuuttisiin. Puhumattakaan isommista rangaistuksista. Kirk Müller on vasta 19-vuotias kanadalaispelaaja. Samanikäinen hänen kanssaan on joukkueessa Mario Lemieux. New Jersey on Müllerin seura. Hän on valmentaja Doug Carpenterin omasta seurasta. Kanadahan on tässä ottelussa pystynyt tekemään ylivoimamaalin. Tsekkoslovakia ei. Tsekkoslovakia
sen sijaan teki yhden maalin tuon johto-osuman alivoimalla pelatessaan. Seiba on jäällä nyt ylivoimapelissä. Samoin Pasek ja sitten siellä on Lala, Uvira ja Benak. Seiba, Uvira, Benak, jälleen Uvira, Lala. Rauhallisesti haetaan tuota hyökkäykseen lähtöä. Hyvin olivat myös miehet partioituna äsken tuossa keskialueella. Pasek pääsee tuomaan Kanadan alueelle, mutta laitahyökkääjät menivät taas liian malttamattomasti siniviivan yli ja seurauksena paitsio. Yksi 30. Vielä kanadalaisrangaistusta jäljellä. Ja siinä Stan Smil, 26-vuotias vancouverilaispelaaja. Kanadan joukkueesta taas kerran yksi mies vielä mailaa valitsemassa. Taitaa olla John Maloney, joka aikaisemminkin on pystynyt pitkittämään näitä pelikatkoja. Ja aloitus uusitaan. Smil kanadalaisaloittajana. Rusiska kuitenkin aloituksesta sai kiekon taaksepäin ja nyt se on sitten jo Tšekkoslovakian joukkueen hallussa. Ei ole kulkenut Tšekkoslovakian ylivoimapeli tälläkään kerralla. Miten sitten nyt Rusiska? Horsava laukaus tulee. Yli Rikkini maalin. Valek. Rusitskalle liian kova syöttö. Valek löysi oman pelaajan, mutta Liiba ei pääse kovinkaan helposti ylös. Ja hieman paitsiolta näytti tuokin tilanne. Siellä Carlson ei kuitenkaan tätä noterannut ja sitten vasemmalta iskee Tšekkoslovakia Liiban kiemuroiden jälkeen. Tulee vapauttava syöttö sinne vasemmalle. Pelattu on 11:44. Ja Tšekkoslovakia menee ottelussa 4-2 johtoon. Ja tässähän saattaa jo olla vaikkapa ratkaisun makua. Ja siinä jäi rangaistusaikaa vielä kanadalaispelaajalle Müllerille 17 sekuntia, kun Rusnak iskee. Darius Rusnak, väkivahva keskushyökkääjä. Hän tekee Tšekkoslovakian 4. osuman. On täällä aikaisemmin tehnyt 2 maalia. Ja maalin syntyaika 51:44. Ja nyt on sitten todella Kanadalla tiukat paikat. 2 maalin tappioasemassa on joukkue, tasapeli ei sille maailmanmestaruuteen riitä. Sen pitäisi pystyä tämä ottelu voittamaan. Ja äskeisessä maalinsyntitilanteessa siinä juhlii Darius Rusnak, maalintekijä, joukkueensa kapteeni. Niin äskeisessä tilanteessa hankki rangaistuksen itselleen Toni Tänti. Katlets ja Musil, Tšekkoslovakian 4. maalin syöttäjä. Toni Tänti on nähtävästi saanut henkilökohtaisen käytösrangaistuksen. Koska Kanadan joukkue
jatkaa peliä täysilukuisena. Tanti istuu tuolla rangaistusaitiossa. Tämäkin on tietysti sitten omalta osaltaan sekoittamaan Kanadan peliä. Koostumuksia joudutaan muuttamaan ja nyt tulee aavistukselleni vahvistus, 10 minuutin henkilökohtainen käyttäytymisrangaistus Toni Tantille, syynä epäurheilijamainen käytös. Kralik, Anderson, Francis, kavennusmaali nyt Kanadalle ja se tulee. 12.23 pelattu. Kanada ei ole häkentynyt Tsekkoslovakian 4. maalista. Näin hyvä yhdistelmä tuottaa tulosta. Francis antaa tuolta kulmauksesta. Onko siinä sitten Rick Vaive vaiko Nichols tuossa maalin edessä? Joka tapauksessa kavennus 3-4. Stevens nousee paikalle. Ja 3-4 numerot ovat tosiasia. Lisäjännitystä taas peliin. Stevens on tässä ottelussa jo aikaisemmin syöttänyt 1 maalin. Nyt hänelle merkitään maalipiste. Tosin hän on ollut sitten 2 Tsekkoslovakian maalin aikana jäällä. 3-2 vastaan hyökkäys oli Tsekkoslovakialla. Siitä ei tulosta saatu. Richter lähtee hakemaan kiekkoa alhaalta. Ja häntä ahdisti siellä mailansa menettänyt kanadalaispelaaja. Nyt kiekko kuitenkin jo Kanadan hallussa ja pitkän jälkeen joukkue saa aloituksen Tsekkoslovakian puolustusalueelle. Doug Halvord vaihtoon, uudet puolustajat jäälle. Neljäs hyökkäyskolmikko Tsekkoslovakian joukkueesta on nähtävästi tulossa peliin. Kanadalaiset jäällä ovat Anderson, Nichols, Conroy, McCown. Ja eikä tullut Tsekkoslovakialle nyt kokonaisena 4. kolmikkoa. Koostumuksia on tosiaan vaihdeltu. Siellä ovat Pivonka ja Liiba muun muassa. Ja hehän ovat alun perin aivan eri kolmikoista. Liiballa kiekko. Ja hän menee läpi, mutta ei pysty yllättämään Rikkiniä. Uusi yritys vanhanaikaista. Yrittää siinä Tsekkoslovakian 4. maalin tehnyt Rusnak. Saa sitten voimakkaasti vastaansa Kanadan pelaajat. Pertti Juholakin on linjatuomareiden kanssa nyt tilannetta selvittämässä. Ja tässä näette ensin tuon Liiban läpimenoyrityksen. Siinä hän pääsi laukaisemaan, mutta suoraan päin Rikkiniä. Ja sitten jatkossa kiekon saa Rusnak, joka lähtee yrittämään vanhanaikaista. Rikkinin jalka on edessä. 13.34 viimeistä erää pelattu. Numerot jännitysottelussa Tsekkoslovakialle 4-3. Aloitus Kanadalle. Müller. Taylor. Ja kaatuu jäänpintaan. Rusnak. Jälleen Kanada ylös. Mutta Tsekkoslovakia saa kiekon pois puolustusalueeltaan. Murphy. Stevens. Ja Taylor syyllistyy korkeaan mailaan ja tuo vihelletään.
Aloitus keskialueelle. Korkeamailaan syyllistyi tuolla Tšekkoslovakian puolustusalueella hyökkääjä pelaaja. Ja näin aloitetaan tuosta puolueettomalta jäältä, jos nyt niin sitten sanoisi. Halvord lyö kiekon Tšekkoslovakian päätyyn. Kralik ja hänen syöttönsä Pasekille. Nyt Littö. Jälleen Kralik. Pasek. Rikkin. Kanadan hyökkäys tyrehtyy alkuunsa. Pasek. Ja siellä on jälleen maalivahti Rikkin. Sitten Francis. Vajaat 5 minuuttia ainoastaan harmon aikaa Kanadalla. Ja jollain lailla näyttäisi joukkueen peli olevan nyt hieman sekaisin. Mutta pian hänen maalit sitten jääkiekkoilussa tulevat, kun ovat tullakseen. Senhän tämäkin ottelu on todistanut. Mutta minne päähän niitä nyt jatkossa tehdään, sitä emme tiedä. Rikkin hukkaa kiekon, pudottaa sen taakseen. Siinä on hänen onnekseen sitten oma pelaaja paikalla ja toimittaa sieltä Rikkinin kantapäiden takaa kiekon sitten pois maalin edestä. Steven Conroy taisi olla tuo puolustaja, joka oli tilanteessa valppaana. 5. maali joka tapauksessa Tšekkoslovakialle erittäin lähellä. Ja noin puolustaja tulee siihen paikalle ja hoitaa tuon tilanteen. Puolueettomalta alueelta aloitus. Kanada vaihtaa vielä pelaajia. Taylor oikeaan laitaan, keskelle Lemieux, vasemmalle Müller. Toinen puolustaja Murphy, toinen sitten Stevens. Siinä kanadalaisten ryhmitys. Tällä hetkellä heillä kuitenkin vielä 6 kenttäpelaajaa jäällä. Dinin kiipeämässä siellä aidan yli. Ja nyt päästään sitten aloittamaan. Stevens. Liiba. Müller. Kanadalaisille tulee mahdollisuus. Lemieux on paikalla, mutta ajautuu sitten hieman liian kauaksi, eikä saanut voimaa tuohon laukaukseensa. Lemieux taistelee vielä. Nythän on 2 Tšekkoslovakian pelaajan välissä. Kiekko pysyy Kanadalla. Stevens ylöstilanteeseen. Tšekkoslovakialla mahdollisuus vastahyökkäykseen. Rusnak, mutta kaatuu. Ja kaatui omia aikojaan. Mitään rangaistuksen paikkaa tuossa ei ollut. Uvira. Uvira näyttävästi lähes kentän päästä päähän. Mutta sitten vastassa on Littö. Tämän jälkeen Halvord. Ja hänet taklataan komeasti vartalolla nurin. Vajaat 3 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Tšekkoslovakia lähellä maailmanmestaruutta. Pasek, Aiserman kaksinkamppailu, kiekko Tšekkoslovakialle, Lala. Aiserman. Dinin. Ja siinä oli taas Kanadalla tilaisuutensa, mutta tuo Tšekkoslovakian puolustus piti. Littö. Pitkä, molemmat joukkueet vaihtavat aloitus Tšekkoslovakian puolustusalueelle.
kun otteluaika on jäljellä ainoastaan 2 minuuttia 15 sekuntia. Taukoineen tämä maailmanmestaruuskilpailujen ratkaisevin kamppailu on nyt kestänyt 2 tuntia 4 minuuttia. Vaan 2 tuntia 34 minuuttia. Varsin pitkä peli siis, mutta onpa paljon ollut ja on kysymyksessäkin. Ja siinä ehdittiin sitten pelata 6 sekuntia, kunnes tuli tämä Pertti Juholan vihellys. Dusan Pasek. Slovan Bratislavan pelaajia aloittamassa kanadalaisista. Nichols. Rusiska oli siinä häntä vastassa. Ja Tšekkoslovakian joukkue olisi halunnut vielä vaihtaa, mutta Pertti Juhola ei anna tähän lupaa. Siinä olisi kysymyksessä ollut selvä taktinen peliviivyttäminen. Ja jälleen miehiä nurin ja miehiä pystyssä kovin lähellä toisiaan tuolla kulmauksessa. Ruuhkahan siitä tulee. 17 Vladimir Rusitska. Mario Lemieux katselee huolestuneena jäälle. Sinne tekisi miehen varmasti itsensäkin mieli ja ehkä hän vielä tässä pelissä mukaan ehtii. 2:02 otteluaikaa jäljellä. Pasek. Murphy katkaisee hyvin hyökkäys siniviivalla, mutta ei pääse syöttämään omille hyökkäjille. Ottelun 2 viimeistä minuuttia ovat alkaneet. Ja Jerzy Kralik pitää kiekon tiukasti käsineittensä alla. Ja tästä sitten pelikatko. Hän ei antanut siinä lähentelevälle kanadalaispelaajalle mitään mahdollisuuksia päästä kiekkoon. Bernie Nichols vaihtoon. Ja molemmat joukkueet vaihtelevat tässä nyt varsinaisesti viivytellen. Pat Rikin käy sitten kysymässä Doug Carpenterilta, mitä tehdään, ja jo tässä vaiheessa, no mikäpä ettei, Pat Rikin menee vaihtoaitioon. Kanada lähtee nyt, kun aloitus on Tšekkoslovakian puolustusalueella, yrittämään tasoittavaa maalia ja kenties sitten jatkossa voittomaalia 6 kenttäpelaajalla. Otteluaikaahan on jäljellä 1:36. Kanadalaiset ovat tunnetusti hyviä aloittajia. Kaikki mahdollisuudet heillä on nyt saada kiekko tuossa itselleen ja päästä sitten kehittämään maalihyökkäys. Ja kanadalaisaloittaja on nyt erittäin tärkeä mies. Todennäköisesti hän on Ron Francis. Ja Ron Francis tuonne aloittajan paikalle menee. Mutta Tšekkoslovakia aloituksen ottaa. Siinä oli Rusnak. Rusnak taistelee paita märkänä. Valkoinen paita aivan mustana ja nostaa kiekon sitten tuonne toimitsijapöydälle saakka. Ja nyt on ottelua jäljellä 1:25. Jännitykseltä eivät kaikki Tšekkoslovakian pelaajat kestä katsoa tuonne kentälle ollessaan vaihdossa, eikä tämä nyt mikään ihme ole. Ja edelleen yrittää sitten Kanada luonnollisesti samalla taktiikalla ilman maalivahtia 6 kenttäpelaajalla. Lemieux nyt kanadalaisaloittaja.
Ja kiekko tulee Tšekkoslovakialle. Ja sieltä Lala ampuu tarkasti. Ja sanoisin, että tappavasti Kanadan maailmanmestaruushaaveille. Kyllä Tšekkoslovakia ottaa maailmanmestaruuden ajassa 18:47. Käyttää tuon tilaisuuden, joka tarjoutuu, kun vastustajalla ei ole maalivahtia. Iisilala, erittäin tarkka laukaus, jossa ei ole mitään epäselvyyttä. 5-3 johtaa Tšekkoslovakia. Lala eräs ottelun sankareita. Hän syötti täällä 2 Tšekkoslovakian ensimmäistä maalia. Ja nousee nyt kisojen pistepörssissä uhkaamaan jo Sergei Makarovia. 18:47 eli 58:47. Siis 5. maalin syntyhetki ja siinä riemuitsee Iisilala, 25-vuotias Budejovicen pelaaja, jota ei syyttä täällä ole valittu kakkostähtiviisikkoon. Pelin viimeinen minuutti jo menossa. Väkevää kamppailua vielä Tšekkoslovakian puolustusalueella. Kanadalaiset eivät jätä kesken. Anderssonin laukaus menee päin Tšekkoslovakian puolustajaa. Sitten Rusnak keskialueella, mutta tilanne on keskiviivan paitsio. Ja yksi Tšekkoslovakian joukkueen pelaaja on loukkaantuneena, mutta ei pahasti. Uvira takapäin ryntää Vaiven kimppuun ja tästä voisi tulla vaikka kuinka paha tappelu. Hieman ikävä välinäytös nyt, kun ottelu on oikeastaan jo ratkennut. Siinä tulee tuomaristolle töitä. Yllättävästi Uvira sieltä kimposi kostamaan. Kostohan tuo selvästi jostakin vanhasta tempusta oli, jollei siitä, että juuri Vaiv olisi kaatanut Uviran tuonne jään pintaan. Ja näin Pertti Juholalla riittää sitten tilanteessa selvittämistä. 59-21. Tulevien rangaistusten alkuaika. Rick Vaiv on tuolla jo kanadalaisista valmiina suosiolla menemään rangaistusaitioon. Sinne Toni Täntin seuraksi. Tänti hän kärsii tuota 10 minuutin henkilökohtaista rangaistustaan. Hän ei ole ottelun loppuhetkien ratkaisuissa ollut mukana. Ja siinä joutuu Juhola nyt selittämään ratkaisuaan Lalalle ja Uviralle. Kyllähän tuo Uvira ilman muuta nyt mielestäni on mies, joka pitää sieltä poistaa. Ja näinhän nyt Pertti Juhola varmasti sitten näyttääkin. Koukkaaminen rangaistuksen syynä. Joko nyt sitten Vaivella tai Uviralla, kun vain tuo Tšekkoslovakian puolustaja jostain rangaistusaitioon löydettäisiin. Ja Katlet sinne nyt sitten lopulta luistelee. Taisi käydä sillä tavalla, että Uvira pääsi nyt pälkähästä ilman mitään rangaistusta. No, ottelun tässä vaiheessa tuolla ei ole suurta merkitystä. Kyllä Pertti Juhola joka tapauksessa on hyvin tämän kamppailun tuominnut. Kralik keskustelee Lasse Vanhasen kanssa. Katletsia tuskin tämä tilanne sen ihmeemmin surettaa. Hetken kuluttua hän on maailmanmestari. Väkivaltaisuudesta Katletsin rangaistus. Ja koukkaamisesta siis tuo 2 minuuttia Rick Vaivelle.
mutta kaikki ei ole vielä kunnossa, näyttää Pertti Juhola. Lisä rangaistuksia lienee tulossa. Ja melkoinen loppu nyt tälle maailmanmestaruuskamppailulle. Joka tapauksessa Tšekkoslovakia on maailmanmestari. Sellaista ihmettä tässä ei jäljellä olevien sekuntien aikana varmasti tapahdu, että Kanada pystyisi tekemään 3 maalia ja hankkisi näin vielä itselleen kultaiset mitalit. Bernie Nichols komennetaan vielä Kanadan joukkueesta rangaistusaitioon ja näinköhän päästäisiin sitten ottelun viimeiset sekunnit vihdoin pelaamaan. Aloitus Tšekkoslovakian puolustusalueelta, sen voittaa kotijoukkueelle, näinhän voinee sanoa isäntämaasta Lala. Ja näin Tšekkoslovakia lähtee sitten pitämään kiekkoa, pelaamaan aikaa. Tšekkoslovakiallahan on 4 kenttäpelaajaa, samoin on myöskin Kanadalla. Savjana. Mitään kiirettä ei tosiaan Tšekkoslovakia pidä. Sekunnit kuluvat ja kohta repeää tämä Prahan vanha kunnianarvoisa jäähalli. Ottelu päättyy. Tšekkoslovakia on voittanut maailmanmestaruuden 6. kaikkina aikoina. Se on voittanut omissa kisoissaan vuonna 1985 samalla tavalla kuin se voitti omissa kisoissaan vuonna 1972. Tšekkoslovakian jääkiekkoilua rakastavan 15-miljoonainen naisen kansan unelma on täyttynyt. Niin on täyttynyt myöskin sitten Ludek Kukatsin ja Stanislav Neveselin Tšekkoslovakian valmentajakaksikon unelma. Heidän työnsä on päätöksessään Tšekkoslovakian maajoukkueen peräsimessä ja se saa sellaisen päätöksen, että parempaa ei kukaan olisi heille voinut toivoa. Siinä mitalisarjan taulukko, joka tuohon muotoon jää 2 ensimmäisen